Kuten kaikki tiedämme, yksi hyvän sijoittamisen kulmakivi tai onnistumisen edellytys on kyky nähdä tulevaisuuteen. Voin kertoa teille, että meillä siellä uutishuoneen lauteilla on käynyt tässä viimeisen 2, 3, 4 vuoden aikana aika monen sortin asiantuntijaa. On ollut poliitikkoa ja ekonomistia ja Suomen Pankin pääjohtajaa ja pienen pääjohtajaa ja jos vaikka minkä näköistä janttaria. Ja kaikkien niiden ennusteet tulevasta on niin kuin suurin piirtein suoraan sanottuna mennyt pieleen. Näinä päivinä moni kysyy, mutta erittäin harva osaa vastata, mitä meillä Suomessa ja Euroopassa on edessämme ja nimenomaan niin, että miten Suomi saadaan uuteen nousuun. Hyvät ystävät, tänään saamme tähän kysymykseen vastauksen tieteen näkökulmasta, ei mitään paineita. Tulevaisuuden tutkija Markku Wilenius, tervetuloa. Ei mitään paineita. Tervetuloa. Joo, hyvää iltaa ja kiitoksia kutsusta tulla tänne teidän kanssanne puhumaan. Jo sana Liedon säästöpankki sanoo mulle paljon, koska mun isoäitini eli fammuni oli kotoisin Liedosta. Ja muistan, että hän aina sanoi minulle, nyt hän on jo kauan sitten edesmennyt, mutta sanoi, että jotenkin näin, että kyllä Jumala meistä aina huolehti. Ja hänellä oli aina semmoinen niin kuin olemus, että mitä tahansa tapahtuukin, niin ollaan vaan luottavaisia. Kyllä tästä homma hoituu. Ja sitä mä kyllä aika usein olen viime vuosina muistellut. Ja kun tässä nyt ajattelee, että siinä on siis Lieto, Jumala ja huolenpito, niin siinä voisi olla Liedon säästöpankille vähän brändäysvinkkejä. Mä oon Turussa toiminut vuodesta 1996 tämmöisessä tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa ja on itse asiassa nyt juuri palaamassa tänne aika monen vuoden tauon jälkeen. Olen ollut maailmalla Saksassa monia vuosia ja sitten vähän muissa tehtävissä ja nyt sitten taas kauppakorkeakoululla professorina yrittämässä luotsaa meidän tulevaisuuden toivoja ymmärtämään paremmin, että mitä tulee tapahtumaan. Mulla on semmoinen aika vankka usko siihen, että tämä asia nimittäin, että miten Suomi saadaan nousuun, on aika loppupeleissä kuitenkin meidän itse kunkin korvien välissä oleva asia. Viimeisinä päivinä mä oon jutellut muutamia suomalaisten isojen teknologiayritysten kanssa, ja monet niistä itse asiassa pärjää ihan kohtuullisen hyvin. Ja kun yrittää ymmärtää, että missä se heidän tapansa tuottaa menestystä ja tulevaisuutta ja eteenpäin menoa on, niin siellä tulee heti, kun te astuu, sanotaan, koneen pääkonttuuriin, niin mä väitän, että kun tässä on tehnyt 30 vuotta töitä yritysten kanssa, tulee semmoinen tunnelma, ymmärrys, minkälaisessa tunnelmassa erilaiset paikat on. Ja mä uskon, että se tunnelma muodostuu niistä ihmisistä ja niissä ihmisissä piilevästä tulevaisuuden uskosta. Ja itse asiassa tämä ei ole pelkästään uskon asia, vaikka aloitinkin uskon asioilla. Tämä on ihan tutkimustietoa. On nimittäin tutkittu sitä, että mikä on kaikkein merkittävin asia, joka liittyy siihen, miten ihmiset sitoutuu organisaationsa. Ja tutkimusten mukaan se on se, miten he näkevät oman tulevaisuutensa siellä organisaatiossa. Eli siinä on 2 tekijää, miten minä, XX, vaikka Markku Wilenius, näen itseni osana tämän kollektiivin tulevaisuutta. Ja tällä on valtava voima ja toisinpäin.
jos me vahvistetaan koko ajan sitä, että kaikki on pielessä, ei tästä firmasta, ei tästä maasta, ei tästä perheestä tule mitään, ei sitä tule mitään. Ja tämä ei ole mitään metafysiikkaa, vaan tämä on tiedon, kokemuksen ja historian osoittamaa faktaa. Tästä huolimatta meidän on syytä tietää, mitkä on sellaisia aiheita ja tekijöitä meidän toimintaympäristössä, joilla me voidaan edesauttaa sitä meidän omaa näkemystä ja uskoa tulevaisuuteen. Siitä mä tuun tänä iltana puhumaan. Tulette näkemään myöskin muutamia tunnelmapaloja meidän perheen viime kesän reissulta. Ja mä haluan aloittaa sillä, että mä puhun tästä nykyisestä murrosajasta, koska mun valtakunnasta katsottuna me eletään tällaista 2 ison aikakauden välistä aikaa. Ja sitten puhutaan näistä tulevaisuuden ajureista ja sitten me puhutaan siitä tietysti, että mitä tällä kaikella on Suomen kanssa tekemistä. Maailmantalouden syklit. Minä tulevaisuuden tutkijana näen, että teollinen yhteiskunta, ja kenties jo vähän sitä ennenkin, mutta erityisesti teollinen yhteiskunta on alusta lähtien toiminut tällaisten syklien puitteissa. Ja nyt puhutaan erilaisista sykleistä, mutta tämä on se sykli, joka minä näen kaikkein tärkeimmäksi. Nimenomaan oivaltavaan sitä, että missä me juuri nyt olemme. Varsinkin kun vaikeuksia tulee, niin meillähän on taipumus katsoa yhä kapeammin, yhä lyhyemmin. Ja juuri sillä hetkellä me tietysti menetetään kaikki perspektiivi. Mun mielestä juuri nyt meillä pitää olla tämä perspektiivi. Ja mä opin tämän sillä hetkellä, kun mä olin töissä maailman suurimman vakuutusyhtiön, yksityisen vakuutusyhtiön Allianssin strategiayksikön vetäjänä Münchenissä. Ja vuosi oli 2008. Ja tämä yritys, jolla oli omia ja kolmansia osapuolia varoja noin 1,3 triljoonaa, huomasi kauhukseen, että me olimme ajamassa päin seinään. Ja meidän yksikön tehtävänä oli sitten pohtia sitä, että miten tältä törmäykseltä, no voi sanoa, että ei siltä voi välttyä, mutta miten sitä voi lieventää ja miten se pitää ymmärtää. Ja silloin mä aloin tutkia näitä syklejä paljon tarkemmin. Koska nyt nämä syklit tarkoittaa 2 asiaa. Ne tarkoittaa sitä, että meillä on olemassa aina pitkiä kausia, joissa tapahtuu vahvaa dynamiikkaa. Mennään ylös, tullaan alas, ja silloin kun tullaan alas, niin sillä hetkellä jo jotain uutta alkaa pikkuhiljaa syntymään. Mutta yleensä me nähdään vain se törmäys. Kuten tässä. Ja sen dynamiikka siellä takana, niin siellä vaikuttaa luonnollisesti teknologia. Mutta se ei ole se ainut taso, mutta teknologialla on hirvittävän suuri merkitys siinä. Miksi? Koska teknologia on se meidän käden jatke, jolla me kehitetään meidän tuotantoa, palveluita, mutta joka myöskin peruuttamattomalla tavalla muuttaa meidän elämäntyylejä. Ja sitä kautta sillä on yhteys myös meidän arvomaailmaan. Ja mä uskon, että tämä seuraava kausi, johon minä nyt haluan kiinnittää meidän kaikkien huomioon, seuraava kausi, joka ylettää tuonne vuosisadan puoleen väliin, niin me tullaan näkemään merkillinen ja kiinnostava aika, jossa me löydetään ihan uudenlainen tapa ymmärtää meidän resurssien käyttöä. Miettikääpä,
miten me tänä päivänä käytetään meidän resursseja. Kuinka monta prosenttia 24 vuorokaudesta teidän itse kunkin autot on käytössä? Arvio on ehkä jossain 50, sanotaan 0 ja 10 välissä. Mun tapauksena se on 0 ja 5 välissä. Ja tätä samaa me voidaan ajatella itse asiassa useimpien muiden resurssien suhteen. Kysymys on siis siitä, että me olemme kasvaneet maapallolla niin paljon fyysisesti, väestöllisesti, että jollei me opita käyttämään näitä meidän resursseja fiksummin, niin paha meidät perii. Mutta meillä on yksi etu puolellamme, ja se on tämä. Se on se, mitä me pystytään luomaan ja innovoimaan. Inhimillisen toiminnan tärkein ominaisuus. Ja me ollaan menossa siis aikakauteen, jossa me aletaan tutkimaan kaikkea sitä, millä lailla me tuotetaan ja kulutetaan materiaalia, energiaa, mutta myös inhimillistä pääomaa. Kuinka me tätä kaikkea kapasiteettia käytetään fiksummalla tavalla. Ja niin kuin aikaisemminkin, se tarkoittaa huomattavan laajaa muutosta. Kyse ei ole pelkästään teknologiasta, kyse ei ole pelkästään taloudesta, vaikka meitä erehdytetään tänä päivänä, jos lukee mediaa, että kaikkihan on lopultakin taloutta. Talous on meidän verenkiertojärjestelmä, se on tärkeä, mutta ei missään nimessä tärkein osa meidän yhteiskuntaa. Kunakin aikakautena tapahtuu iso määrä muutoksia, joista aika monet on sen tyyppisiä, että ne asettaa meidät tilanteeseen, jossa me joudutaan tekemään asioita uudella tavalla. Eli on olemassa, voisi sanoa, ulkoisia ja sisäisiä olosuhteita, jos käyttää erään turkulaisen Mauno Koiviston kryptisiä ajatuksia. Tässä on kokonaisuus, jos me katsotaan tätä seuraavaa aikakautta, jossa meillä on uusia innovaatioalustoja syntymässä, jossa meillä on myös eräitä pakottavia trendejä, globalisoituminen nimenomaan siinä uudessa muodossa, johon mä palaan myöhemmin, ja demografia, joka on meille ilmeinen, siihenkin palaan. Ja sitten jotain kiinnostavaa, joka käy siellä kaiken alla, ja johon koulutuksen kehittyminen, tietotaito, mutta samalla myöskin uusi teknologia on luonut aivan toisenlaiset edellytykset. Ei ole suinkaan sattumaa, että jos me katsotaan, mitä viime vuosina maailmalla on tapahtunut, minkälainen kuohunta on alkanut syntymään erityisesti maissa, joissa demokratiaa on vähän tai ei ollenkaan. Ne ovat vasta ensimmäisiä signaaleja siitä, että silloin kun ihmiset saa riittävästi tietoa ja ne pystyy sitä jakamaan ja sitä yhdessä jalostamaan, niin heitä ei enää voi ohjata niin kuin marionetteja. Eivät he suostu enää siihen. Ja sivumennen sanoen tämän tietysti huomaa myös johtamiskäytäntöjen muutoksissa, ihan meikäläisissäkin yrityksissä. Maailmantalouden tulevasta kehityksestä voi sanoa tässä vaiheessa sen verran, että on täydellisen selvää, että tämä Aasian valtava kasvu, joka kytki heidät muutamaan sataan vuoteen ensimmäistä kertaa todella vahvasti ja reaalisesti koko maailman talouteen, niin sehän tulee hidastumaan. Siellä on paljon lainalaisuuksia, jotka vääjäämättä tuottaa sen johtopäätöksen, että siellä kasvu tulee vähenemään. Ja tämä meidän on syytä muistaa.
että tämä Aasia ja Kiina mantra, vaikka siellä kehitys todennäköisesti tulee jatkumaan, tosin veikkaan, että siellä tulee myös vahvoja epäjatkuvuuksia sen vuoksi, että siellä se järjestelmä, yhteiskunnallinen ja poliittinen järjestelmä on niin auttamatta vanhakantainen ja se tulee järisemään liitoksissaan. Mutta jos me katsotaan investointeja, niin siellä se keskeinen ongelma on se, että niitä investointeja ei arvioida meikäläisten investointimittareiden ja arviointimallien mukaan. Emme me tiedä, mihin laskelmiin ne ihan oikeasti perustuu. Infrastruktuuri-investoinnit siellä, erityisesti Kiinassa. Ja tämä on pommi. Meillä tulee olemaan seuraavalla aikakaudella paljon voittajia, paljon aloja, jotka näistä trendeistä johtuen tulevat välttämättä nousemaan. Sehän ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikki näillä aloilla toimivat voittavat, vaan parhaat voittavat. Mutta on täysin selvää, että näiden trendien kehittyminen ja vahvistuminen omalta osaltaan tulee nostamaan eräitä aloja huomattavaan kasvuun, jonka ensimmäisiä vaiheita me tällä hetkellä jo näemme. Ja tässä niitä teille muutama. Menen eräisiin niistä sitten vähän tarkemmin sisään. Nyt puhun hetken aikaa vielä tästä resurssivallankumouksesta. Koska jostain kummallisesta syystä niin investorit, muutamia harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta kuin ekonomistit eivät ole oikeastaan puuttuneet tähän asiaan kauheasti. Kylläkin hämmästellään sitä, että miten voi olla mahdollista, että meidän länsimaiset yhteiskunnat ja Jenkkilä ovat velkaantuneet niin hälyttävästi. Mutta sillä ei katsota olevan mitään tekemistä tämän asian kanssa, mistä minä nyt puhun. Tässä on ehkä tärkein trendi sen ymmärtämiseksi, että mitä tässä seuraavassa vaiheessa tulee tapahtumaan. Se on trendi, joka kuvaa sitä, mikä on hyödykkeinen suhteellinen hintakehitys ollut pitkällä aikavälillä. Ja siitä näkee, että jos viime vuosisata isoine vaihteluineen oli aikaa, jolloin niiden suhteellinen hinta maailmanmarkkinoilla halpeni, niin tämä vuosisata tulee olemaan täysin erilainen. Ainakin jos katsoo, miten se on alkanut. Juuri nyt raaka-aineiden hinnat taas laskee monilta osin ja eräät maataloushyödykkeetkin. Mutta se on lyhytaikaista vaihtelua, mihin tässä meidän tarkastelussa ei pidä nyt liikaa juuttua. Se, että tämä fundamentaalisesti muuttuisi, tämä trendi, josta minä puhun, joka ei suinkaan sattumalta alkanut juuri sillä hetkellä, kun Aasia kytkeytyi uudella tavalla maailmantalouteen, ja Kiina erityisesti, niin tämä trendi on sellainen, joka tulee lopultakin puskemaan edestään kaiken sen vanhan, jonka seurauksena meillä pitkälti on nämä nykyiset ongelmat. Eli me tuhlaamme meidän resursseja sietämättömällä tavalla, samalla kun niiden hinta on kallistunut. No mikä muu seikka voi olla sellainen, joka pitkällä aikavälillä velkaannuttaa? Samalla tavalla yksityisen talouden, kun se velkaannuttaa kansantalouden. Ei ole mitään muuta syytä. Ja tähän liittyy hyvin kiinteästi tämän öljyn ja muiden hyödykehintojen kasvava kytkeytyneisyys hinnassa. Ja nyt taas öljyn hinta on laskenut ja me ajatellaan, että näin
Tai sitten me ei ajatella näin, koska monillehan öljyn kallistuminen on todella hyvä asia. Mutta pointti tässä on siinä, että tämä laadullinen hyppäys on jo tapahtunut. Ei me puhuta enää siitä, että öljyn hinta laskeutuisi $20. Edellisen öljykriisin aikaan, ja puhun siis 70-luvun alusta, silloin öljybarrelin hinta hyppäsi hyvin äkisti $2 12, joka on tietysti kertaluokkana iso, mutta ei kuulosta isolta. No ei 12 nyt vielä mitään. Mutta kun se lähti sieltä 2, niin se oli valtava hyppäys, joka järisytti kaikkia länsimaisia talouksia. Ja tämä kytkös, miettikää sen seurauksia. Miettikää, mihin kaikki öljyn käyttö ja kulutus meillä liittyy. Se liittyy ihan kaikkeen. Ihan kaikkeen teolliseen valmistamiseen. Kasvassa määrin se liittyy myös maatalouteen, mitä enemmän energiapanoksia, jotka taas kerran tuotetaan öljyllä, fossiilisilla. Sitä enemmän se kytkeytyy siihen. Me ollaan koko ajan kytkeytymässä lisää, vaikka me yritetään pyristellä siitä irti. Mutta tilanne on sama kuin tässä sote-sotkussa. Me ei uskalleta katsoa totuutta silmiin. Me ei uskalleta sanoa, että tämä järjestelmä on pohjimmiltaan mätä. Ja jos me halutaan oikeasti selvitä tästä, niin meidän pitää vaihtaa näkökulma. Siis miten sote-palvelut oikeasti tulevaisuudessa Suomessa hoidettaisiin nykyistä X kertaa resurssiviisaamalla tavalla, unohtaen politiikan, unohtaen kuntarajat, unohtaen aluerajat ja ajattelemalla, miten se asia hoidetaan. Halpa öljy maailmasta loppuu, mutta öljy ei lopu. Ja nyt Suomen arktinen strategia kaikessa viisaudessaan ajattelee, että no niin, nyt syöksytään pohjoiseen. Autetaan Selliä, joka on juuri aloittanut poraukset. Ja mikäs järki siinä on? Meidän pitää ymmärtää, että kun on leikin loppu, niin on leikin loppu. Silloin pitää katsoa muualle. Ja nämä, mitä Yhdysvalloissa esimerkiksi tällä hetkellä tapahtuu, uuden öljyn löytäminen, on hyvin, hyvin väliaikaista. Demografia. Me kaikki tiedetään mikä tämä perusasia on, eli että väestö ikääntyy meillä ja muualla. Ja Suomi, näette minkälainen vanhojen akselivaltojen yhteys tässä on. Suomi ikääntyy poikkeuksellisen nopeasti, se me kaikki tiedetään. Ja se näkyy myös tästä kuviosta erityisen selvästi, meidän huoltosuhde muuttuu. Ajatellaanko tätä mahdollisuutena? Ajattelemmeko tässä sitä, että itse asiassa me ollaan etunenässä siinä kehityksessä, jossa me voidaan luoda uusia tapoja kohdata se tosiasia, että lähes 1/3 kansasta on yli 65-vuotiaita. Miten sellainen yhteiskunta toimii, miten se rahoittaa itsensä, minkälaisia palveluja siellä tarjotaan? Eihän se voi mennä tämän nykyisen mallin mukaan, joka on perustettu teollisuusyhteiskunnan aikakauteen, jossa noin kasvettiin, opiskeltiin, tehtiin työtä ja mentiin eläkkeelle. Eihän se niin voi mennä tulevaisuudessa. Tulevaisuuden yhteiskunnan täytyy järjestyä niin, että ihmiset voivat tehdä töitä milloin vain, siten kun se heille sopii. Ja että me voidaan käyttää sitä tietotaitoa, jota ihmisissä kerääntyy. Ja milloin se on kukkeimmillaan? Ei 20-vuotiaana, ei 30-vuotiaana, ei 40-vuotiaana, ei vielä 50-vuotiaanakään. Koska me ymmärretään se, että tämä
demografinen muutos on itse asiassa mahdollisuus uudella tavalla ottaa yhteiskunnassa se ymmärrys ja kokemus ja tietotaito käyttöön, jota ihmiset kerää vuosikymmenien mittaan. Koska kyllä jokainen meistä siinä oppii siinä kehityksessä. Ja nyt sivumennen sanoen jo psykologit ovat tutkimuksissaan osoittaneet, että myös suorituskyky kestää yllättävän kauan vanhuuteen. Sekin myytti on murrettu. Suomi on aivan poikkeuksellisen hyvissä lähtöasetelmissa tähän 6. aaltoon. Siksi, koska meillä on jotain sellaista, mitä voidaan kutsua intellektuaalista pääomaksi. Ja tässä näkyy eräs reittaus, jonka on kollegani maailmalla tehneet. Mistä tämä koostuu, tämä intellectual capital, eli human capital, eli inhimillinen pääoma? Te näette tuolla. Meillä nämä asiat ovat hämmästyttävän hyvässä kunnossa. Sen mielettömän upean kehitystyön tuloksena meillä on yhteiskunta, joka pystyy tarjoamaan nämä eväät. Voidaan ajatella, että, ja tähänkin on olemassa hyvin paljon evidenssiä, että jos katsotaan viimeisen 30 vuoden kehitystä, niin ei ole olemassa yhteiskuntaa, joka olisi kehittynyt yhtä vahvasti kuin suomalainen yhteiskunta. Ja tästä syystä, kun me nyt kärvistellään tässä nykyisessä tilanteessa, joka isolta osin johtuu myös siitä, että olemme olleet niin menestyneitä, niin meidän pitäisi huomata, että tämähän on meille vaan itse tutkiskelun paikka, jossa meidän pitää arvioida sitä, että onko ne vanhat totuudet ja uskomukset, joilla me ollaan päästy tähän asti, enää voimassa. Niinhän me ihmiset tehdään omassa henkilökohtaisessakin elämässämme ainakin silloin tällöin. Ja niin fiksut yritykset ja muut organisaatiot tekevät myös. Ja tässä on iso kysymys siitä, että tämä kaikki tapahtuu oikeastaan viime kädessä sen kautta, että ihminen ja ihmisten arvot muuttuvat. Siis miten? Tässä vähän tällainen tutkijan kryptinen häkkyrä, joka kertoo siitä, kuinka arvot ovat ympäri maailmaa muuttuneet viimeisten vuosikymmenen aikana. Ja nämä akselit, joissa tässä operoidaan, on yhtäältä sellainen akseli, jossa, jos katsotaan tätä alhaalta ylöspäin menevää akselia, on sitä, että kuinka paljon ollaan maallistuneita, kuinka paljon edelleenkin uskotaan jonkun muun ohjaavan tätä. Palataan siihen Liedon säästöpankin brändäysasiaan. Ja sitten toisaalta on kysymys siitä, että miten ihmiset ja missä määrin ihmiset haluaa ilmaista omaa itseään. Vanhoissa yhteiskunnissahan oli se, että ihmiset uskoivat aika sokeastikin kollektiivisiin arvoihin. Ja kun tämä yhteiskunta on kehittynyt, niin sitä kautta koko ajan enemmän uskotaan individualistisiin, yksilöllisiin arvoihin. Toisin sanoen uskotaan siihen, että minä voin itse määritellä omat arvoni. Vaikka ne olisivat kuin samat arvot kuin naapurilla, mutta minä olen itse ne määrittänyt, sitä ei kukaan tehnyt mun puolesta. Ja nyt tästä kartastakin näkee sen, että Pohjoismaat on tämän kehityksen kärjessä. Tähän muuten tulee juuri päivitys, sitä otetaan aina tällaisen niin kuin 5-7 vuoden välein tämmöinen uusi päivitys. Ja nyt se kiinnostava asia on, että mehän nähdään tämä. Minä ajattelen mun 20-vuotiaita poikiani ja huomaan ja observoin niitä ja huomaan, kuinka he toisella tavalla suhtautuvat siihen, miten he, voisi sanoa, kunnioittavat menneiden aikojen arvoja. Eivät he niitä kaikkia hylkää, mutta he katsovat niitä kriittisesti. Ja työpaikoltahan on tuttu ilmiö se, että nuorempi sukupolvi helposti ajattelee hieman toisin kuin vanhemmat.
Ja tälle löytyy hyvin luontaisia selityksiä. Ja se selityksen ydin on se, että kun me mennään tästä eteenpäin, tulee uusia sukupolvia. Niin jos tämä kehitys jatkuu, niin koko ajan enemmän ihmiset haluaa ilmaista itseään. Ja jos ei se onnistu, jos se tukahdutetaan työpaikoilla, kodissa, yhteiskunnassa, niin se saa yhä enemmän vastareaktioita aikaan. Me tehtiin pari vuotta sitten Suomalaisen työn liiton kanssa tutkimus suomalaisten arvoista. Ja te ette voi kuvitella, mikä oli se ensimmäinen arvo, minkä ihmiset katsoi yhteiskunnassa vallitsevaksi arvoksi juuri sillä hetkellä. Se arvo oli byrokratia. Mikä tämmöinen arvo on kuin byrokratia? Mutta se osoitti, se oli ääni, joka kertoi, että meistä tuntuu, että tämä yhteiskunta ei enää toimi sillä lailla, että minä voin vaikuttaa siellä. Että tämä valtava säätelyjärjestelmä toimii ylitse ja ohitse sen, mitä itse voin tehdä. Ja kun heiltä kysyttiin, että minkä he haluaisivat nähdä tässä yhteiskunnassa nimeltä Suomi eniten toteutuvaksi, niin he sanoivat demokratia. Joka kuulosti kanssa aluksi kummalliselta, että miten niin, meillähän on demokratia. Mutta he tarkoittivat sillä sitä, että meillä on kyllä muodollinen demokratia, mutta me halutaan ihan todellinen demokratia. Siis sellainen demokratia, missä ihmisillä on oikeasti mahdollisuus vaikuttaa päätöksentekoon. Ja tämän näkee nyt hakevan muotoaan eri puolilla yhteiskuntaa. Ja katsokaa meidän parhaimpia yrityksiämme. Niissä se toteutuu. Se toteutuu sillä lailla, että nyt puhutaan asiantuntijaorganisaatioissa, jotka kaikki yritykset, oli ne missä tuotantotoiminnassa mukana vaan, yhä enemmän muistuttaa asiantuntijayrityksiä. Ja näissä yrityksissä sijaitsevat asiantuntijat yhä enemmän haluavat, että valta ja vastuu jaetaan sinne alas, ja kun se tapahtuu, niin he ottavat sen vastuun, ja he haluavat käyttää sitä valtaa. Ja he saavat siitä motivaatiota. Katsotaan sitten vähän Suomen tilannetta spesifimmin. Me tiedämme, mitä meidän vahvuuksia on ollut. Meillä on ollut vahva metsäteollisuus. Mä olen itse Ahlströmin huonettaja sukua, joka on perheyritys nyt kylläkin pörssissäkin, mutta mä edustan siellä semmoista 5. sukupolvea. Ja itse asiassa Ahlströmiä katsomalla niin pystyy hyvin näkemään, että mikä on ollut suomalaisen metsäteollisuuden kujanjuoksu ja selviytymistarina näihin päiviin asti. Mutta se suurin haaste on ollut tässä kuviossa, sen ymmärtämisessä, että todellakin 150 vuotta kommunikaatiovallankumousta, johon meidän metsäteollisuutemme sitä kautta, että opittiin tekemään paperia puusta, liittyy ja loi ison osan siitä vauraudesta, jota olemme saaneet nauttia. Niin se 150 vuotta vallankumousta on nyt tulemassa päätökseen, mutta niin sen pitää joskus tullakin. Ja seuraavaksi on tulossa jotain muuta. Ja Suomea ei pysty ymmärtämään, tätä meidän tilannetta ei pysty ymmärtämään, jollei näe, että tässä on kyseessä niin vahvasti teollinen yhteiskunta, siis poikkeuksellisen vahvasti teollinen yhteiskunta, millä tahansa mittarilla. Jos katsotaan sitä, että mistä meidän bruttokansantuote koostuu, mihin meidän työvoima on sitoutunut, me ollaan edelleenkin hyvin vahvasti teollinen yhteiskunta verrattuna useimpiin meihin rinnastettavissa oleviin maihin. Ja nyt meille on tapahtunut tämä. Eli meidän vienti on pysyvästi notkahtanut.
Ja me ei tulla pääsemään tavaraviennissä enää tuolle samalle tasolle, joten forget it. Jotain muuta. Ja silloin se kysymys on, että mitä muuta. Meillä on nämä meidän perinteiset vahvuudet. Ja perinteisillä mä nyt en mene niin kuin vuosituhansissa taaksepäin, vaan katson viimeisiä vuosikymmeniä. Ja jos me lähdetään siitä metsäteollisuudesta liikkeelle, niin hyvät höttiset, meillä on tapahtumassa materiaalivallankumous. Ja sen materiaalivallankumouksen ytimessä on juuri se, mistä mä alussa kerroin. Me tarvitaan substituutteja sietämättömän korkeille tai siis niukentuville uusiutumattomille raaka-aineille, joista isolta osin edelleenkin syntyy esimerkiksi meidän rakennusteollisuus ja pakkausteollisuus, eristeet, kaikki nämä, joissa vasta nyt on lähdössä pikkuhiljaa eteenpäin se, että hetkinen, on luotava substituutteja ihan samalla lailla kuin aikoinaan tapahtui paperin jalostamisen kanssa. No mistäs paperia tehtiin ennen kuin sitä tehtiin kuusesta? Lumpusta. Lumpusta. No, lumppu oli hyvää raaka-ainetta paperille, niin kauan kuin sitä ei tarvittu sitä paperia kovin paljon, ja lumppuja syntyi käytetyistä vaatteista ja käytetyistä niin edelleen, kaikista siitä, mitä kotitalouksissa käytettiin ja teollisuudessa. Jossain vaiheessa se niukkeni suhteessa siihen kysyntään ja sitten piti löytää substituutteja. Tämä on hyvin tavallinen tarina perusasioita markkinamekanismeista. Mutta nyt te näette jo, mitä siellä on syntymässä. Metsäteollisuus muuntuu bioalaksi ja biomateriaalit läpäisevät. Ja biomateriaalissa on se jännää puoli, että jos ajattelet ihan biomassaa, niin sitähän me voidaan periaatteessa tehdä ihan kuinka paljon vaan, kun me vaan ollaan riittävän fiksuja. Ei me olla sidottu pinta-aloihin, ei me olla sidottu yhtään mihinkään. Uusiutumattomat raaka-aineet ja mineraalit on vaan niin, että niitä nyt on sen verran kuin on, ennen kuin joku keksii lähteä hakemaan noista Marsista ja muista. Sitäkin on suunniteltu, mutta se on aika epätoivoista. Mieluummin keksitään täällä jotain fiksumpaa. Ja nyt te näette myöskin sen, kuinka elektroniikkabisneksessä, kuluttajaelektroniikassa siirrytään sinne voisi sanoa elämysteollisuuden puolelle, joka on uusi kasvava ala. Ja sitten nähdään tämä konepajateollisuuden haaste, jossa meillä erät on menneet eteenpäin, isoimmat osat ei, ja tästä johtuen heillä on kasvavia vaikeuksia, ja joka on mun mielestä se meidän kaikkein suurin haaste. Miten uudistaa suomalainen konepajateollisuus, joka on Turussa hyvin vahvat perinteet, mutta joka ei tule pärjäämään täällä, ellei se löydä sitä omaa markkinanissiä, joka täytyy mun nähdäkseni tulla siitä, kuinka fiksummin ja älykkäämmin käytetään materiaaleja, nostetaan resurssitehokkuutta, tuotetaan energiaa fiksummilla tavoilla. Ja sitten tämä hyvinvointijärjestelmä, joka meillä toimii, siis on toiminut viime vuosikymmenen asti suhteellisen hyvin, johtuen siitä, että meillä kehitettiin se hyvinvointijärjestelmä paljon myöhemmin kuin esimerkiksi muissa Pohjoismaissa. Juuri siksi siitä tuli älykkäämpi ja resurssitehokkaampi jo silloin. Mutta nyt me ollaan sen kanssa täydellisesti lirissä. Ja jos se näkökulma, joka meidän pitäisi ottaa, on se, että mietitään, onko se resurssitehokkuuden näkökulmasta fiksua, että me kohdistetaan 95% meidän
hyvinvointipanoksista siihen, että me hoidetaan meidän sairauksia? Vai pitäisikö meidän vähän enemmän kuin se 5% hoitaa sitä terveyttä, panostaa siihen ja sillä lailla merkittävästi lisätä paitsi hyvinvointia, niin myös tämän järjestelmän hyvinvointituottavuutta, josta hyvin vähän puhutaan. Tuohon edelliseen, mutta en malta olla sanomatta sen verran, että kun tässä puhuttiin, että mihin ollaan investoitu ja mihin. Mä en yleensä kehuskele mun investoinnilla, koska ne ei ole aina osunut kauhean hyvin kohdalleen, vääriä uskomuksia. Mutta Nokiassa mä onnistuin aika hyvin. Panostin merkittävästi, kun niiden hinta oli 2 euroa, 2,3 euroa. Nyt, no niin, aika harvassa on ollut semmoiset tuotot tarjolla. Tästä metsäalasta vielä vaan, en mene sinne syvemmälle, mutta nostan sen esiin, koska mä oon tehnyt viimeiset 2 vuotta paljon metsäteollisuuden kanssa yhteistyötä ja halusin ymmärtää sitä, koska se kertoo tämän maailman muutoksesta paremmin kuin oikeastaan mikään muu ala tällä hetkellä. Ajatelkaa myös sitä. Metsäteollisuus investoi 2000-luvun alkuvuosina noin 9 miljardia. 3 suurta. Ja eri laskelmien mukaan sieltä tuli 5 tai 6 miljardia takkiin. En sano tätä sen vuoksi, että jälkiviisausta on aina mukava harrastaa, vaan sen vuoksi, että se syy, miksi nämä investoinnit meni vikaan, oli se, että siellä ei ymmärretty, millä lailla maailma oli oikeasti muuttumassa. Jos siihen olisi kiinnitetty enemmän huomiota, niin ne investoinnit olisi mennyt johonkin fiksumpaan, ja meille ei olisi tullut sitä valtavaa investointilamaa, joka tapahtui sen jälkeen. Ja nyt vasta tämä Äänekoski on oikeastaan ensimmäinen merkki siitä, että ollaan pikkuhiljaa täällä kotimaassa pääsemässä siitä eroon. Toki muualla on investoitu. Mutta siellä on valtavasti mahdollisuuksia. Ja minä olen hyvin iloinen siitä, että esimerkiksi vanhin poikani on metsäbioalaa lukemassa. Ja mulla on vaikea Suomessa nähdä, että olisi enemmän alaa, joka tarjoaisi tulevaisuudessa pitkällä aikavälillä enemmän mahdollisuutta kuin tämä, joka ei todellakaan ole se, mitä tänä päivänä sanotaan tai toitotetaan. Jos minä kysyn tämän päivän opiskelijoiltani, että valitsisitteko tämän alan, niin hyvin harva sanoo, että se on millään lailla kiinnostava. Ja sinne on aika helppo päästä sisään, jos puhutaan TKK:sta, vanhasta TKK:sta Aallossa, puutuoteteknologia, tai no Viikkiin bio on sitten jo vaikea päästä. Mutta se pointti on siinä se, että me luodaan tämmöisiä mielikuvia meidän yhteiskunnassa, joita me sitten aletaan toistamaan mantrana, ja ne perustuu vanhoihin mielikuviin. Ja meidän pitää olla niiden kanssa hyvin varuillaan, koska ne myös tuottaa todellisuutta. Ne tuottaa sitä, että me ei koskaan saavuteta niitä mahdollisuuksia, joita meillä olisi meidän käytössä. Alan tässä pikkuhiljaa lopetella. Katson tässä muutamia semmoisia asioita. Me tehtiin tässä 2013, niin sehän mulla oli tässä. Me tehtiin semmoisia työpajoja, joissa me oli finanssialaa ja metsäteollisuutta mukana, kumpaakin. Ja ideana oli vähän siinä se, että katsotaan, mitä nämä alat yhdessä näkee. Sehän on ihan hassua, että me ajatellaan, että metsätalous tai teollisuus ja finanssiala olisi jotenkin erillisiä. Nehän on kaikilla lailla kytköksissä, ja niiden pitäisi itse asiassa yhdessä funtsia, että miten tämä homma hoidetaan. Olin tänään käymässä aamupäivällä Finanssialan keskusliitossa siellä eräiden senioreiden kanssa puhumassa, ja
puhe kääntyi siihen asiaan, että onhan se kummallista, että finanssiala, joka on tämmöinen hyvin fluidi verenkiertojärjestelmä meidän yhteiskunnassa, niin se on melkein, voisin sanoa, ylivoimaisesti vanhoillisin ala, joka meillä on. Ainakaan minä en tiedä yhtään vanhoillisempaa. Anteeksi nyt. Kravaatit, no ei se sitä ole, mä en tiedä. Mutta siinä on jotain sellaista, joka on jähmettänyt sen alan, ja se jähmettyy nyt tällä hetkellä lisää, koska sitä säätelyä kiristetään. Uutiset taas viime päivinä, asioita, jotka on tehty vanhaan malliin, ja ei siinä ole mitään ihme, nyt ne äkkiä nousee esiin. Ja tämä on asia, johon meidän pitäisi kiinnittää huomiota, koska tulevaisuudessa, kun isot yritykset ei meitä pelastakaan, vaan pienet ja keskisuuret, jotka toivoaksemme sitten kasvavat isoiksi. Ja niistä valitettavasti, niin kuin kaikki tiedämme, on äärimmäisen vähän esimerkkejä. 200 miljoonaa vievää uutta yritystä Suomessa on tuskin tullut edes kourallisia 90-luvun alun jälkeen Suomessa. Tämä on se signaali. Se kertoo myös siitä menestyksen käännepuolesta, joka meillä on ollut. Vanhat yritykset on pärjännyt hyvin pitkälle. Mutta nyt tästä eteenpäin. Millä me saadaan rahoitus kuntoon? Siis sellaisen kuntoon tarkoitan, että se kiertää täällä meidän taloudessa ja osuu niihin kohtiin, missä se voi saada positiivisen vaikutuksen. Mä olen tämmöisen aika ison säätiön kuin Runar Bäckströmin säätiön puheenjohtaja, jossa me tuetaan suomalaisia keksijöitä. Ja mä näen, että vuosi vuodelta siellä on valtava määrä upeita, usein hyvin teknologisia innovaatioita, koska me ollaan insinöörikansaa. Ja ne ei pääse ulos, ne ei pääse markkinoille, ne ei pääse tuotteeksi asti. Enkä sano, että tässä on rahoitusala, joka välttämättä on se ongelma, vaan se koko tapa, jolla me joko saadaan ne yritykset pystyyn, tai sitten me dempataan ne ideat. Ja tässä asiassa on ollut todella kiinnostavaa viime vuosina olla aika paljon tuolla Piilaaksossa. Ja vaikka se nyt kuulostaa ehkä vähän kornilta, että tämä Piilaakso esimerkki, niin mä en puhu siitä siis sellaisena, että mä nyt hehkuttaisin, että siellä on kaikki niin fantastista. Ei siellä ole kaikki fantastista, mutta se, mikä siellä oikeasti osataan, ja jossa meillä on niin paljon tekemistä, on se, miten tehdään yhteistyötä. Siis, miten metsäteollisuus, rahoittajat, tutkimuslaitos, PK-yritykset, isot yritykset tekevät yhteistyötä. Menkää mihin tahansa shokkiin näihin strategisen toiminnan, mitä se nyt sitten oli, strategisen keskuksiin. Ja niissä on tämmöinen sama ongelma. Siellä voi olla isot yritykset, ja sitten siellä voi olla jotain vähän isoja tutkimuslaitoksia. Mutta ei se oikeasti ole se ekosysteemi, josta ne uudet nousee esiin. Mä oon rampannut paljon tuolla Euroopan komissiossa, joka yrittää ymmärtää sitä, että mihin se 80 miljardin tutkimus- ja tuotekehityspanos, johon he ovat sitoutuneet seuraavina vuosina, niin miten se kannattaisi tehdä. Ja me ollaan analysoitu näitä menneitä tutkimusohjelmia ja tultu siihen tulokseen, että kaikkein parhaat tulokset ja paras vaikuttavuus niillä panoksilla on silloin, jos siellä on mukana hankkeessa iso yritys, pieniä yrityksiä ja tutkimuslaitokset. Siis tarkoitan tutkimuslaitos voi olla, ei tarvitse olla useita. Tällainen resepti.
Eikä haittaa yhtään, jos siellä on jotenkin julkinen sektori mukana, mutta se pointti on siinä se, että kysymys on yhteistyöstä. Ja kun mä katson mitä tahansa merkittävää, joka on syntynyt Piilaaksossa, joka edelleenkin vuosikymmenten jälkeen on tämän maailman dynaamisin talousalue, millä tahansa mittarilla mitattuna, niin mä näen siellä tämän toteutuvan. Ja sen toteutumisen edellytys on se, että uskalletaan jakaa tietoa, ei pihdata sitä, uskalletaan astua sille toiselle puolelle ja ymmärtää sitä vastapuolta ja nähdä, miten siitä yhteisestä ja erillisestä osaamista nousee jotain enemmän. Ja tässä meidän aika siiloutuneessa maailmassa, jossa sitten julkinen sektori on ottanut tehtäväkseen edes yrittää luoda näitä alustoja, jossa näitä kohtaamisia tapahtuu, niin se on tavattoman tehotonta. Ei julkisen sektorin rooli ole se. Ja jos tämä Sipilän kasvurahasto koskaan lähtee liikkeelle, joka alkaa päälle on minusta hyvä ajatus, mutta sen äärimmäisen tärkeä edellytys se, että se tehdään oikealla tavalla. Se ei saa olla tekes kertaa 10. Missään nimessä. Vaan sen pitäisi toimia sen mekanismin aivan toisella tavalla. Ja jos tällainen uusi kasvu oikeasti lähtisi meillä käyttöön ja liikkeelle, niin silloin itse kunkin alan, finanssialan, teknologiayritysten, tutkimuslaitokset muuten sivuminen sanon, on vasta todellisia vanhollisuuden linnakkeita. Ne on todennäköisesti vielä pahempi kuin finanssiala, anteeksi. Tämä on muuten ihan hemmetti totta. Ja tutkimuslaitos, yliopistot, joiden perusongelma on se, että ne on niin kuin vanhoja tiedonbunkkereita, vähän samanlaisia kuin kirkot keskiajalta, että täältä tulee totuus. Eikä siellä ole arvostettu näkemystä, joka tulee sen kirkon ulkopuolelta. Eikä sitä oikeasti kauheasti ymmärrettykään. Mun parhaimpia kavereita tuolla tällä alalla on semmoinen psykologian professori Helsingistä, joka on nyt juuri siirtymässä eläkkeelle, mutta joka aina kertoo, että kun hän oli se ihminen, joka alkoi tekemään jo 90-luvulla esimerkiksi Nokian kanssa valtavasti yhteistyötä, niin se yliopisto ei ymmärtänyt sitä ollenkaan. Ja mä voin kertoa, että mä oon vähän samanlainen outolintu, että mä oon tehnyt niin paljon yhteistyötä yritysten kanssa. Se on edelleenkin poikkeuksellista. Ja se järjestelmä ei periaatteessa edes hyväksy sitä. Ja kuitenkin se on niin täydellisen epäluonnollista, jos me ajatellaan, että mitä tällainen oikeasti tämmöinen yhteinen kehitystyö vaatii. Mitkä on sen edellytykset. Eli me tullaan siihen tulokseen, että jos me ajatellaan tätä Suomen kasvua ja sitä, mitä me voidaan tehdä itse kukin sen eteen, koska siitähän tässä on kysymys. Kysymys, että ei ole, että Ilkka Kanerva, puhumattakaan musta tai teistä, voitaisiin tässä yksin tehdä yhtään mitään. Kysymys on siitä, että mitä me itse kukin tehdään niin, että sitä yhdessä muodostuu jotain. Me kaikki otetaan se agendalle. Kaikki mietitään, että mitä se tarkoittaa. Ja sitä kautta lähtee ajatus siitä, että okei, katsopaan ensin, mitkä on meidän omat perususkomuksemme ja testataan niitä. Sopiiko ne tähän päivän maailmaan? Miten me itse harrastetaan siinä tai tehdään meidän työelämässä siinä asemassa, missä me olemme yhteistyötä ylitse muiden. Ylitse siilojen, ylitse toimialojen ja niin edelleen.
Se on hyvin itse asiassa konkreettinen tapa lähteä liikkeelle ja katsoa siitä näkökulmasta, mitä voidaan tehdä. No, mun täytyy varmaan lopettaa tämä messu ihan justiinsa. Te haluatte tonne saliin lepposimpiin aiheisiin, mutta itse asiassa mun viesti tässä, mä hyppään nyt tässä vähän yli, antakaa anteeksi, tämmöistä tämä on. Mun viesti tässä oikeastaan on niinku sen tyyppinen, että tilanne on itse asiassa aika hyvä. Mulla on nyt ajettu itsemme niin suomeksi sanottuna kusiseen paikkaan, että tästä ei voida kuin nousta ylöspäin. Joten tilanne on paljon parempi kuin vielä muutama vuosi sitten, jolloin me ei tajuttu, että me ollaan tällaisessa lirissä. Nyt me se tajutaan, pikkuhiljaa. Ja se, mikä meidän on aina muistettava, nyt kun me mennään eteenpäin ja etsitään niitä uusia asioita ja katsotaan, että mistä Suomi lähtee nousuun, niin älkää uskoko asiantuntijoita. Näitä esimerkkejä löytyy ihan valtavasti. Älkää uskoko asiantuntijoita. Varsinkin, jos ne edustaa jotain sellaista tahoa, että niiltä kuuluu totuus. Including myself. Historia osoittaa aina, että uudet, jännät, vaikuttavat asiat lähtee vähän sieltä niin kuin reunoilta liikkeelle. Rajapinnoilta. Innovaatiotutkimuksen historia on täynnä tätä. Ja se tekee tästä paikasta jännän, koska silloin vaan meidän mielikuvitus itse laittaa ne rajat siihen, että mitä voidaan oikeasti löytää. Kun mä tässä jo vuosia sitten tein semmoista kirjaa, jonka nimi oli Luova talous, ja mä tutkin silloin näitä Nokian 90-luvun innovaatioita, niin yksi semmoinen todella hieno ja hellyttävä tarina oikeastaan liittyy tähän, mikä me nähdään tässä, tämä antenni. Salossa oli insinöörejä, jotka yksi päivä ajatteli, että siis tällainen kännykkä, jossa on tämä täppi, niin se on aika huono juttu, että saisiko sen tuonne jotenkin sisälle. Ei ole niinku fiksu homma, että tämä on tässä. Ja sehän oli asia, jota oli itse asiassa yritetty ratkaista ympäri maailmaa akateemisissa hienoissa tutkimuslaitoksissa. Mutta nämä Nokian insinöörit eivät tienneet, että tämä oli asia, joka oli mahdotonta ratkaista. Ja juuri siksi ratkaisivat sen. Ja hieno esimerkki myös siitä, miten itse asiassa kysymys on käytännöllisestä aspektista siihen, miten tässä hommat pitäisi tehdä. Ja sehän nyt pitäisi olla juuri sitä meidän kauraa. Ollaan käytännöllisiä, unohdetaan teoriat, unohdetaan rakenteet, jotka jäykistää meitä. Ollaan käytännöllisiä. Ja sitä kautta löydetään se resepti, millä Suomi nousee. Kiitoksia. Ja niille teistä, jotka jostain kummallista syystä ette saaneet tässä tarpeekseen, niin multa tulee tämmöinen tulevaisuuskirja tässä parin kuukauden päästä ulos, niin sieltä löytyy lisää. Kiitoksia, saimme senkin vielä sopimaan tähän sopivasti.